Mennä, katso muuttuuko se mihinkään. Vai käy? Käy vaan, paina, takareunasta paina. No ei TPS muuttu aina. Joo, muuttu trottelevallekin. Joo, nyt siellä on rosentteja vaikka kuinka paljon. Nyt se on niinku ihan auki. Siirrettiin tonne, niin lakkaisi toimimasta. Thank you.
Kuusan ja sen liittyen Semmelän paljon jäämille kuvastajien palkkukaan myöskin sitten tällä kaudella. Sitten sen katsotaan palkkukaan, jos silloin kuusi tässä.